Mulla on suljettu, mene vittuun. Kiitos. Mitä vittua sä teet? Käännä perseeseen. Voi vittu. Mun korvat. Vittu saa peli saa isolla ne äänet. Oota pikku. Mä vielä aloitan tätä riimeä. Aloitin jo. Aloitin jo. Joo, sanoit sen jo kaksi kertaa. Jansku perkele. Kiitos lahjoituksesta. Mitä katotteko, kun mä annan kavereille turpi? Mitä vittua toi on? Se vaan räjähti. Mistä ravo sinne tai sekin taas? Missä sä vitun koiran omista? Siinä. Mene. Pelasta ihminen. Jaa, mä olin elossa.
Revoipaa, kiitos. Kiitän. Hemmetin granaattisäteet. Okei, minäkin osa. Pum pum pum. Noin. Sitten vielä molotovisadekin kyllä voi. Lisää granaattisäteitä. Kyllä. Sain räjähteitä.